Otit väärän perheen kohteeksi. Otit väärän perheen kohteeksi. Get out! En kerralla kansansi. Eikä kun viimeks mun miekkasupalleista kaulalla. Sul oli säsei aika roppa kaupalla. Mut silti mä seison sun haudalla. Kotit mua vat. Mä nousin kuouni salleista. Tavan portilla sanoi, ette tarvit tuon puolesta. Hetken, kyllä saa toinen hengähtää. Sit nosti mun mieka Mun perseestä. Mulla on tehtävää, herra tee. Mitä oikein teet? Mun palleista oikein meet. Herra tee, herra emme toki. Herra tee, emme toki. Mitä palleista? Herra tee, torin virhen teet, et torin valleista. Torin, en muista mitä Thanos sanoi, syytä gone, what the hell. Jaa, täytyy näyttää taas. Jälleen yksi konepassitti nostaa. Ja tulee ihan otettaluuttamaan. Muista